No niin, hyvää huomenta minunkin puolestani. On mukavaa olla täällä teidän kanssanne, kun iäkkäiden palvelut oli kuitenkin niin pitkän aikaa oma työni tavalla tai toisella. Olen ensimmäisiä suoraan Suomessa geriatriksi valmistuneita lääkäreitä ja tehnyt monenlaista työtä iäkkäiden parissa ja nyt ollut sitten valtiovarainministeriössä 1,5 vuotta. Olen VM:n ainoa lääkäri ja syy miksi minut palkattiin sinne oli osittain se taustani siellä iäkkäiden palvelujen piirissä. Tosin olin myös 6-7 vuotta Valvirassa tekemässä valvontatyötä. Ja mietin, että mitä teille tänä aamuna sitten tästä asiasta kertoisin. Tunti aamulla talouden lukuja ei kyllä virkistä ketään, eikä se oikein sitä hyvää mieltäkään tuo, mutta koitetaan mennä niitä sillä tavalla, että sieltä lukujen takaa löytyisi jotakin. Nimittäin jos luulette, että VM on kovia lukuja ja tiukkaa taloutta, niin olette sillä tavalla oikeassa, että rahaa on aina rajallisesti ja sillä on pärjättävä. Mutta on harva paikka, jossa olen puhunut laadusta ja potilasturvallisuudesta niin paljon kuin VM:ssä. Iäkkäiden asioista siellä puhutaan todella paljon, erityisesti nyt kun tämä mitoituslaki on tässä ajankohtainen. Ja sitä ei suinkaan lähestytä sitä kautta, että mennään sieltä, mistä aita on matalin tai sieltä, mistä löydetään kaikista halvinta. Vaan haetaan sitä hyvää ratkaisua ja hyvää kokonaisuutta. Ja olen nyt sitten lähtenyt rakentamaan tätä esitystäni niin, että kerron teille vähän niistä reunaehdoista, millä me eletään, koska ne on pakko ottaa huomioon, kun mennään tulevaisuuteen. Ja sitten kuitenkin vähän mietin, että mitä niitä ratkaisuja on. Vaikka nyt näkyy kaiken näköisiä pelotteluja, niin en ajattele niin, että pelotteluilla päästään mihinkään. Asioilla on taipumus järjestyä ja ihmisillä on taipumus sopeutua, järjestelmät sopeutuu ja ratkaisut löytyy. Ja ennen kaikkea, niin kun jos pelostellaan tulevaisuudesta, niin olen kaikista huolestunein niistä iäkkäistä ihmisistä, jotka tuolla lukee niitä tekstejä. En koskaan unohda, kun olin kotihoidon ylilääkärinä Helsingissä. Ja yhtenä päivänä minulle sitten soitti iäkäs rouva ja kysyi, että voisinko avata teille tilin. Ja ajattelin, että nyt on kyllä vähän yllättävää, että kovin harva asiakas haluaa avata tiliä. Ja sitten kun kysyin, että no, mitä hän niin kuin rova ajattelisi, että tällä tilillä tehtäisiin, niin hän sanoi, että hän rupeisi panemaan sinne rahaa. Että kun vanhustenhuoltoon on niin vähän rahaa, niin jos hän nyt rupeisi panemaan sinne rahaa, niin sitten kun hän tulee teidän palveluihin, niin te voisitte ottaa sieltä ja hoitaa häntä. Ja mä en totisesti halua, että ihmisille herää tämmöinen pelko, että heidän niin kuin täytyy ruveta avaamaan johonkin tämmöisiä tilejä sen takia, että he pelkää kotona, että he ei saa hoivaa. Ja sen takia mä toivon, että me kaikki löydetään toisenlaisia ratkaisuja. Ja sitten niitä kehyksiä, missä me eletään, niin meidän sote-menothan on semmoinen 20 miljardia vähän runsas, riippuen siitä, miten lasketaan. Ja siitä iäkkäiden ja vammaisten pitkäaikaishoitoon ja kotihoitoon menee semmoinen 19%. Siinä ei ole erikoissairaanhoidon pitkäaikaishoitoa eikä sitä meidän vähäistä terveyskeskusten vuodeosastohoitoa. Jos sitten katsotaan, että mitä se on euroa kohti asukas ollut vuonna 2017, niin se on vähän yli 3000. Ja tässä merkitsevää on se, että tämä luku vaihtelee ihan hirveästi. Se vaihtelee jostakin tuolta 1,5 tuhannesta vajaasta 2 000 vajaaseen 6 000, mikä kertoo siitä, miten erilaisia palveluja meillä tässä maassa on, miten eri tavalla asiat on ratkaistu ja myös siitä, että mikä on se palvelutarjotin, mikä ei ole kyllä samanlainen joka puolella. Ja tämä on semmoinen, minkä kanssa meidän pitää tehdä töitä. Erikoissairaanhoitohan vie näistä meidän kustannuksista ison osan ja se on tietysti ymmärrettävää, koska siellä tehdään vaikeita ja vaativia asioita, jotka maksaa paljon. Mutta heti sen jälkeen oikeastaan tulee sitten tämä iäkkäiden ja vammaisten hoito, jos ne lasketaan yhteen. Perusterveydenhuolto menee melkein samassa rahan käyttäjänä, se on semmoinen 16-17%. Tässä on sama vielä kuvana, kuva kertoo usein enemmän. Tässä näette, että tässä on kotihoito erotettu erikseen. Tässä näette, että ikääntyneen palvelut on kuitenkin niin kuin hyvä vihreä siivu tuolla ilman sitä kotihoitoakin. Ja miten ne kustannukset sitten siellä ikääntyneiden palveluiden sisällä menee, niin meidän 24 tuntia hoivahan sieltä suurimman osan tällä hetkellä vielä vie, vaikka kotihoito nousee rinnalla, laitoshoito vähenee. Mutta sitten mennään näihin IT-asioihin ja jätetään nämä luvut taakse. Eli tämä on meidän yksi faktoista, tämä on pohjoismaisista tilastoista tämä kuva, ja tästä näkee, että näistä pohjoismaista Suomi ikääntyy kaikista nopeimmin osittain sen takia, että muut, esimerkiksi Ruotsi on jo ikääntynytkin, mutta,
Mutta tämä kuitenkin näkee, että minkälaisten haasteiden edessä me ollaan. Meidän iäkkäiden määrä lisääntyy ja sen lisäksi meidän iäkkäät on yhä ikääntyneempiä, mikä tarkoittaa lisääntynyttä määrää muistisairauksia. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että kun ne sairaudet iskee, niin ne ihmiset on yhä hauraampia. Niiden elimistö kestää sen loppuvaiheen heikkenemisen huonommin. Ja vaikka me tällä hetkellä mennään Pohjoismaissa suurin piirtein samoilla luvuilla muistisairauksien esiintyvyydessä, niin OECD on laskenut, että me noustaan kärkeen vuonna 40, jos ei tehdä mitään. Ja se on semmoinen asia, mille me voitaisiin tehdä jotain, ja se on semmoinen asia, mihin meidän varmaan täytyy puuttua, koska se aiheuttaa sekä kustannuksia että inhimillistä kärsimystä aika paljon. Ja sitten taloudellisesta huoltosuhteesta. Te olette nyt kaikki varmaan lukenut näitä otsikoita, että vauvat loppuu Suomesta. Toivottavasti sekin on vain tilapäinen notkahdus, mutta kyllähän siihen suuntaan oltiin laskettu menevän. Tosin me ollaan nyt saavuttamassa sellaista tilannetta, mikä oletettiin, että on täällä vuonna 2045. Että tässä kohtaa me ollaan otettu kyllä niin kova startti, että ei olisi tarvinnut. Mutta se on sellainen asia, mikä meidän pitää ottaa huomioon, että taloudellinen huoltosuhde, eli ne henkilöt, jotka on töissä verrattuna niihin henkilöihin, jotka ei ole työelämässä mukana, niin se kyllä tätä vauhtia heikkenee lujaa. Ja tässä näkyy alueittaisia menojen kasvuja. Mä en ollenkaan aio mennä näihin alueisiin, mutta nämä kertoo siitä, että miten ne menot, tässä on kustannusten kasvu, on tässä vihreänä, tämä ruskean oranssi on henkeä kohti laskettu kustannusten vaikutus ja sininen on väestön kasvu. Te näette, että siellä on negatiivisia väestön kasvuja ja siellä on korkeita kustannusten kasvuja. Et meidän alueellinen vaihtelu, se varmasti on yksi sellainen asia, mitä joudutaan miettimään, jos mennään maakuntiin vuonna 2023, niin kuin on ajateltu. Ja se tarkoittaa palvelujen harmonisaatiota. Ja se tarkoittaa sitä, että näitä alueellisia vaihteluja lähdetään muuttamaan. Nythän me jo tiedetään, että näillä alueilla esimerkiksi Eksotessa, missä on tehty vapaaehtoisia yhdistymisiä, niin siellä se harmonisaatio on lähtenyt automaattisesti käyntiin. Eli ne palvelujen tarjonnat niillä alueilla kyllä lähestyy toisiaan. Mutta se meidän kaikista suurin huoli on nyt tässä. Eli mistä me saadaan työvoimaa ja millä kustannuksilla. Et jos me ajatellaan, että me tarvitaan ensinnäkin, varmasti näitä mitoitusratkaisuja tulee, jonkinlaisia ainakin, ja niihin tarvitaan työvoimaa. Meillä on suuri eläköitymispuumi, jopa kolmasosa työväestöstä eläköityy muutamien tässä 20-luvun puolivälin tienoilla. Ja on laskettu, että se mahdollinen mitoituksen muutosta ja vanhus iäkkäiden väestön lisääntymisestä johtuva työvoiman tarve on semmoinen 50-80 000 henkeä ja siihen päälle eläköityvät, niin tässä niin kuin lähivuosien aikana niin sit kysytään, että mistä ne ihmiset otetaan. Ja meillä on työvoiman ulkopuolella varmaan semmoinen vajaa 10 tai siis niin kuin sote-työvoiman ulkopuolella semmoinen vajaa 10 000 henkeä, joita voisi yrittää houkutella takaisin. Meillä on työttömien listoilla semmoinen, työttömiä lähihoitajia on semmoinen 11 000, ja heiltä voisi kysyä, että mikä on tilanne. Siellä on esimerkiksi pienten lasten äitiä, jotka ei voi tehdä vuorotyötä, koska heidän pitää olla illalla kotona tai illalla ja yöllä kotona, ja niin kuin vuoropäivähoito ei ole koko puolella maata. Ja meille valmistuu lähihoitajia semmoinen 12 000 vuodessa, mutta tosiasia on, että iäkkäiden palveluista valmistuu vain semmoinen 1 500–2 000 ja hoivasta ja huolenpidostakin vaan vähän päälle 3 000 ja heistä suuri osa ei sijoitu iäkkäiden palveluihin ja sitten vielä osa niistä, jotka sijoittuu sinne, lähtee pois. Eli nyt se kysymys on, että mistä me tehdään ne ihmiset, millä keinoilla, miten me luodaan tästä alasta kiinnostavaa, mitkä on sit mahdollisesti siihen tarvittavat rahalliset ratkaisut. Se on se meidän suuri huoli. Ja siihen te voitte kaikki vaikuttaa. Siihen me voidaan kaikki vaikuttaa. Sillä, että miten me ensinnäkin itse suhtaudutaan tähän työhömme ja tähän maailmaamme. Ja minkälaista me siitä luodaan. Ja onko siellä niitä, nyt mä peräänkuulutan samaa kuin äskeinen puhuja, että onko siellä niitä hyvän mielen työpaikkoja. Ja ennen kaikkea, onko siellä sitä senioritukea. Monet nuoret ihmiset, jotka hakeutuu sille alalle,
kohtaa semmoisen yllättävän asian, että se on hirveän tunnevaltainen ala. Se on todella niin kuin haastava ala sekä osaamisen kannalta että ennen kaikkea niin kuin niiden kaikkien tunteiden ja omaisten ja siihen liittyvien tämmöisten niin kuin sosiaalisten vaatimusten osalta. Ja siellä tarvitaan paljon nimenomaan semmoista osaavaa tukea näille nuorille työntekijöille, jotta he jaksaa sitä työtä tehdä ja jotta he tavallaan niin kuin oppii siihen työhön. Mä kuuntelin kerran yhtä kriisiterapeuttia, joka sanoi, että sosiaalityöhön kasvetaan pienten kriisien kautta niin, että ihminen tavallaan kehittyy semmoinen viitekehys, että ihminen oppii kestämään niitä myös niitä haasteellisia asioita. Ja musta tuntuu, että iäkkäiden palveluissa on samaa elementtiä. Sinne kasvetaan pienien kriisien kautta ja sitä kautta, että opitaan ratkaisemaan asioita. Ja siinä me kaikki voidaan tukea toisiamme. Tässä näkyy sitten yksi huolenaihe ja se on se, että meillä on semmoinen 15 000 yritystä, jotka tarjoaa näitä iäkkäiden palveluja. Heistä myös, jos muistan oikein, niin lähes kolmasosa on semmoisia pienissä yrityksissä semmoisia yrittäjiä, jotka alkaa lähestyä eläkeikää. Ja silloin meidän täytyy miettiä, että mistä me saadaan näitä pieniä mukavia hoivayrityksiä sinne tilalle ja kuka jaksaa lähteä jatkamaan sitä työtä. Se ei ole kevyyttä eikä helppoa. Ja sitten tullaan näihin kuolemaa edeltäviin asioihin, että meillähän niin kuin selvästi kustannuksia aiheuttaa nämä viimeiset 2 vuotta. Ja tästähän on Marja Jylhä, meidän gerontologian professori, tehnyt ansiokkaita tutkimuksia siitä, että se todellakin on niin, että ne viimeisten 2 vuoden kustannukset ei ole vähentynyt. Saattaa olla, että ne on jopa lisääntynyt sen takia, että muistisairaat ihmiset on yhä iäkkäimpiä, elimistöt on yhä hauraampia. Ja meidän täytyy miettiä, että miten me saataisiin nämä 2 viimeisen vuoden kustannukset niin kuin, tai niin kuin 2 viimeisen vuoden hoiva järjestettyä niin, että ensinnäkin sieltä niin kuin turhat kuljetukset siirtyisi pois, mikä tarkoittaa sitä, että osaamista pitää olla paljon. Siellä pitää olla sekä sitä perushoivan osaamista että saattohoidon osaamista. Ja saattohoito on sellainen asia, se on yksi mun lempiasioistani, koska olen 6 vuotta tehnyt töitä terhokodissa ja tehnyt töitä saattohoidon piirissä. Ja se on sellainen asia, mistä tulee kustannuksia monelta suunnalta. Et ensinnäkin ne turhat kuljetukset. Ja sitten toinen asia on se, että riittämättömästi niin kuin annettu saattohoito aiheuttaa kustannuksia niiden omaisten kautta. Kuolema on aina niin kuin, kuolema on raju asia silloinkin, kun se kohtaa iäkästä ja sairasta. Ja siinä, jos omaiset on hyvin hoidettu, niin siitä on niin kuin pitkäkestoinen seuraus myöskin niin kuin monen ihmisen elämään. Ja se vaikuttaa myöskin terveydenhuoltojärjestelmän käyttöön, puhumattakaan siitä, mitä hyvä saattohoito tekee sitten niille ihmisille, jotka on sen tarpeessa. Tässä näkyy vielä, että miten ne kustannukset menee niin kuin sitä mukaan, kun lähestytään kuolemaa. Että tämmöinen viimeinen vuosi saattaa maksaa semmoisen 80 000, kun se normaalisti on kuitenkin 40 000 se vuosi, tai jopa tässä on sanottu 35 000 tämmöinen hoivavuosi. Mutta sitten tullaan näihin seuraaviin asioihin, mistä mä haluan teille puhua. Tässä on OECD-tilasto siitä, että miten niin kun parhaat maat pärjää tietyissä asioissa, kuten niin kun eliniän odotuksessa tai jäljellä olevan eliniän odotuksessa 65-vuotiaalla. Mä haluan, että katsotte tuota alinta riviä, mikä kertoo muistisairauksista. Eli muistisairauksien esiintyvyys on parhaallaan tuolla oikealla puolella. Tuolla vasemmalla puolella on se, missä se esiintyvyys on suurinta. Sininen pampula on keskimääräinen ja vihreä pampula on Suomi. Ja tämä on semmoinen asia, mihin me voidaan vaikuttaa. Nämä ei ole tietysti ihan luotettavia nämä OECD-tilastot, mutta mä haluan silti, että mietitte tätä asiaa, koska mä palaan tähän kohta. Se linkkaa tähän kuvaan. Tämä on pohjoismaisista tilastoista otettu toimintakyky. Kuvaus, joka siinäkin voi olla horjuvuutta sen tilaston niin kuin laatimisessa, mutta jotain tämä kuitenkin kertoo, koska muut tilastot tukee tätä. Eli tämä kertoo, että meidän iäkkäiden toimintakyky ei ole ihan samalla tasolla kuin muissa Pohjoismaissa. Ja sitten jos me katsotaan EU-tilastoja meidän terveydenhuollosta, niin ne näyttää, että meidän erikoissairaanhoitohan pelittää tosi hyvin. Mutta meidän perusterveydenhuollossa on ongelmia. Meidän pitkäaikaissairauksien, niin kuin verenpainetaudin ja diabeteksien ja muiden hoito, ei ole sillä tasolla kuin missä se ehkä voisi olla tai missä se eurooppalaisittain tai pohjoismaalaisittain on. Ja se lähtee, ajattelisin, se toimintakyvyn heikkous ja sieltä. Eli meidän täytyy niin kuin jo nykyisiä, niin kuin keski-ikäisiä ja yhä nuorempia ruveta hoitamaan tehokkaammin sillä alueella,
sen takia, että me saataisiin toimintakykyisempiä iäkkäitä, jotka kuitenkin pärjäisivät kotona pidempään ja ehkä sillä tavalla voitaisiin sitä, oletetaankin, että sitä hoivan tarvetta voidaan siirtää myöhemmille vuosille. Ja tämä on sellainen asia, mistä mä olen hyvin iloinen siitä, että meillä on nyt niin kuin tämä sote-uudistus, jota tässä on tehty niin huolella, että me ollaan kyllä hyvin harjoiteltu, niin nyt sitä on lähdetty tekemään niin, että tavallaan niin kuin sisältöä menee omaa rataansa ja rakenne menee vähän toista rataa, ja vaikka niitä tietysti yhdessä kuljetetaan, niin joka tapauksessa on voitu niin kuin hyvää vauhtia lähteä tekemään tätä sisällön uudistusta. Ja siellä perusterveydenhuollon ja sote-keskuksen uudistaminen koskettaa vahvasti myös iäkkäiden palveluja, koska sieltä perusterveydenhuollosta usein tulee esimerkiksi palvelutalojen lääkäripalvelut. Siellä hoidetaan näitä pitkäaikaissairauksia, mitkä vaikuttavat huomattavasti siihen tulevaisuuden niin kuin toimintakykyyn. Ja sinne ollaan viemässä myös mielenterveyspalveluja, jotka toivottavasti ulottuu myös iäkkäiden hoitoon ja on heidän saatavillaan. Ja tässä nyt sitten otan esimerkiksi Fingerin. Fingerhän on se tutkimus, mikä meillä saavutti maailmanlaajuisen suosion osoittamalla, että elintavoilla ja harjoittelulla voidaan vaikuttaa muistisairauksien ilmenemiseen tai ainakin viivästyttää niiden oireiden alkamista. Ja Fingerissähän siis annettiin ihmisille, vaikutettiin ravitsemukseen, annettiin heille kognitiivisia harjoituksia ja kuntosaliharjoituksia ja tällä saatiin muutoksia aikaan erikoisesti niillä ihmisillä, joilla oli pitkäaikaissairauksia, verenpainetautia tai diabeettista. Ja vaikka me voitaisiin näitä muistisairauksia viivästyttää vain suhteellisen pienellä prosentilla, 15-20% ihmisistä, niin sen merkitys kuitenkin näin isoissa määrissä on tosi suuri. Ja sen takia nämä on niitä asioita, näillä me voitaisiin myöskin ehkä vaikuttaa siihen meidän muistisairauksien ilmenemislukuun, mikä on OECD-tasolla, ei ole hyvä tällä hetkellä. Ja nämä on semmoisia asioita, mihin meidän varmaan tulevaisuudessa pitää panostaa. Ennaltaehkäisyhän on semmoinen asia, mihin meidän taloudellisesti tiukassa tilanteessa olevien kuntien on vaikea satsata, koska niiden tuloksia on niin vaikea laskea. Ne on jossakin kaukana tulevaisuudessa, arki painaa päälle tänään. Ja se tarkoittaa sitä, että kunnilla pitäisi tavallaan olla kaksinkertainen järjestelmä. Niillä pitäisi olla järjestelmä, millä hoidetaan tämän päivän haasteet ja järjestelmä, millä sitten estetään niitä haasteita syntymästä tulevaisuudessa. Se vaatii semmoista rahoitusta, mikä tällä hetkellä on aika tiukassa ja ne päätöksetkin on aika tiukassa. Ja sen takia meidän täytyy miettiä myös näitä asioita hartaasti. Englannissahan esimerkiksi on semmoisia laskureita, joissa niin kuin voi avata netin, voi panna sinne oman kuntansa, siellä on oma alue, oma asukas. Oma niin kuin se väestörakenne ja kaikki muut tiedot voi laittaa sinne sen toimenpiteen, mitä haluaa tehdä, ja se laskuri laskee, että mitä voitaisiin niin kuin säästää ennaltaehkäisevin palveluin, jolloin on niin kuin jotain konkreettista niiden toimenpiteiden taakse, ja tämän tyyppisiä asioita me nyt sitten yritetään saada myös Suomeen. Nyt mulla on sitten enää 3 kuvaa tässä jäljellä. Mä oon nopeana puhujana taas päässyt aika pitkälle, mutta aion kertoa nyt siitä, että mitä sitten ehkä, tai jatkossa sitten keskustella siitä, että mitä täällä meillä tapahtuu näiden seuraavien vuosien aikana. Mitä tapahtuu ensi vuonna? Ensi vuonna me ollaan edelleen suunnittelemassa monia asioita, joistakin asioista jo toivottavasti alkaa toteutuskin. Ja nyt sitten ehdotushan tästä mitoituksesta on, että ensi vuoden elokuuhun mennessä edellytettäisiin sitä 0,5 mitoitusta, mutta että sehän on ehdotus ja nythän me sitten nähdään, että minkälaisia päätöksiä sen suhteen tehdään. Se ei vaadi meiltä ihan hirveästi. Meillä tämänhetkisten laskelmien mukaan, jotta päästäisiin siihen 0,5 mitoitukseen, niin puuttuu semmoinen 120 hoitajaa. Etupäässä lähihoitajia, se rakennehan on niin, että sairaanhoitajia näissä iäkkäiden palveluissa pitkäaikaisissa ympärivuorokautisissa palveluissa on semmoinen 12%, ja sitten lähihoitajavaltaistahan se rakenne on, niin meitä näyttäisi puuttuvan semmoinen noin 120 hoitajaa. Ongelma on, että nämä alueet on niin erilaisia. Meillä on 2 aluetta, joissa näyttää, että se 0,5
tuottaisi ongelmia, että sieltä puuttuisi yli 10 hoitajaa niillä alueilla. Tietysti sinne meidän täytyy niin kuin miettiä, että mitä sitten näiden alueiden hyväksi voidaan tehdä, koska jos tämmöinen säädös tulee, niin sehän täytyy olla sitten myöskin niin kuin toteuttamiskelpoinen. Koulutusta on lähdetty lisäämään, siitähän on tehty ehdotuksia huomattavassakin määrin, ja ensi vuodelle on jo tulossa koulutuslisäyksiä, mutta se ei kyllä pelkästään riitä, että meidän koulutettavista ensinnäkin keskeyttämisprosentti erikoisesti lähihoitajien kohdalla on suhteellisen suuri, ja se alan vetovoima, kun ei ole semmoinen kuin pitäisi, niin sille pitäisi tehdä jotain, eli meidän pitäisi saada kohdennettua ihmisten mielenkiintoa sinne ja pitäisi löytää niitä niin kuin tavallaan niitä tarinoita ja niitä visioita, että miksi juuri sille alalle. Muitakin kuin se, että töitä varmasti riittää. Ei se niin kuin ihmistä motivoi. Ehkä enemmänkin niin kuin, kuitenkin, jos ajatellaan meidän nobelisti Bengt Holmströmiä, niin hänhän on paljon kirjoittanut ja pohtinut sitä, että minkälaiset ihmiset lähtee hoiva-alalle, minkälaiset ihmiset huolehtii toisistaan. Ja hänhän on myöskin kirjoittanut siitä, että sille alalle lähtee usein ihmiset, joilla on korkea eetos ja hyvä arvomaailma. Ja he kaipaa sitä samaa siltä koko toimintaympäristöltä. Ja he viihtyy semmoisissa ympäristöissä, missä myös johdon niin kuin lähtökohta on tämmöinen eettinen arvomaailma, joka tukee sitä heidän omaansa, eikä siihen tule sitä ristiriitaa. Ja meidän täytyy jotenkin myöskin niin kuin palauttaa usko tähän maailmaan, palauttaa usko tähän johtamiseen. Ja niin kuin nostaa esiin se eettinen hyvä, mikä siellä taustalla on, mikä nyt on ehkä hukkunut sinne kiireen ja paineen ja pätkätöitten ja vaihtuvien työntekijöiden taakse. Ja mä tiedän, mitä se maailma on, kun mä oon johtanut kotihoitoa. Mä tiedän, mitä se merkitsee, kun on ensinnäkin jatkuvasti niin kuin uusia työntekijöitä, jatkuvaa perehdytystä, joka vie suuren osan siitä siellä töissä olevien ihmisten panoksesta, joka väsyttää ja joka tekee sen, että ne seniorit, joilla on hyvä kokemus ja hyvä osaaminen, niin ei ehdi niin kuin tekemään kunnolla sitä omaa työtänsä. Eli meidän täytyy saada sinne semmoista pysyvyyttä, jatkuvuutta sen, niin kuin sen todellisen työn sisällön löytämistä, että me saadaan sinne niitä työntekijöitä. Mutta sitten vähän tästä rahasta vielä. Nythän siis meidän talousarviohan on vasta ehdotus. Siellä on kuitenkin ehdotusta, että rahoitusta saataisiin ympärivuorokautiseen hoitoon tuleville vuosille, kotihoitoon ja kotihoidon kehittämiseen vielä erikseen ja sitten vielä tämmöiseen vanhusstrategian tekemiseen. Sitten mielenterveystyöhön ja peruspalvelujen parantamiseen. Nyt meillä itse asiassa, jos tämä tämmöisenä menee, niin meillä on mahdollisuuksia. Ja nyt ne pitäisi kyllä niin kuin mun mielestä käyttää parhaalla mahdollisella tavalla. Nyt pitäisi miettiä, että mistä saadaan ihan oikeasti niitä vaikutuksia, mihin sitä rahaa pitäisi panna. Eli meillä on vielä tässä järjestelmässä ollut vähän semmoinen ongelma, että me hyvin helposti ostetaan ja tilataan erilaisia toimenpiteitä. Ja se ei välttämättä ole se paras tapa. Nyt ollaan siirtymässä semmoiseen ajatteluun, että pitäisi niin kuin miettiä, että mikä vaikutus me halutaan, mikä on niin kuin se päätepiste. Ja sitten niin kuin jättää ehkä niille toimenpiteille enemmän tilaa kasvaa ja kehittyä siinä matkan varrella. Ja se on yksi korjaus, mikä meidän täytyy jatkossa tehdä, varsinkin kun meidän kuitenkin kuntien ja yksiköiden tämmöinen sopimus- ja hankintaosaaminen on vielä, niin kuin, siinä on semmoista kehittämisen varaa. Ja se on yksi tulevaisuuden tärkeistä niin kuin ohjauskeinoista. Me itse asiassa Aalto-yliopiston tutkimusten mukaan osataankin tehdä sopimuksia, ainakin niin kuin kun isoja kuntia tutkittiin. Meidän suurempi ongelma on se, että me ei seurata niitä. Me ei seurata niitä, että miten ne vaikutukset tulee ja miten ne sopimukset toteutuu. Ja siinä on korjattavaa. Ja samoin meillä on vähän ongelmaa siinä, että me ei hyvin kartoiteta niitä markkinoita ennen kuin me lähdetään sitä hankintaa tekemään. Ja se on toinen asia. Meillä on vielä myöskin niin kuin markkinoissa kehittymättömyyttä ja markkinat on erilaisia eri puolella maata. Varmaan ne tässä nyt kehittyy ajan myötä ja silloin voidaan niin kuin myöskin asettaa semmoisia vaatimuksia, laadullisia vaatimuksia, mitä sit pystytään myöskin seuraamaan. No, sitten mielenterveystyö, se on yksi sellainen asia, mistä on hyvin iloinen, että siihen on tullut rahoitusta.
Me ollaan mielenterveystyössä Pohjoismaista jäljessä. Monissa muissa Pohjoismaissa on moninkertainen rahoitus mielenterveystyöhön verrattuna meihin. Osa meidän tällä hetkellä työkyvyttömistä henkilöistä paremman mielenterveystyön seurauksena ei olisi ehkä päätynyt siihen tilanteeseen ja olisi pystynyt palaamaan töihin nopeammin. Meidän nuorissa, varsinkin opiskelijoissa, on paljon niitä, joilla on niin kuin tuen tarvetta. Ja sitä tukea tarvitsisi tulla nopeasti ja niin kuin alkuvaiheissa. Et jossakin muualla, esimerkiksi Amerikassahan on sellainen systeemi, että jos sairastuu flunssaan ja tuntee olonsa, niin kuin tuntee, että sen flunssan taustalla on stressi, niin voi siitä niin kuin kävellä psykologihuoneeseen ja saada tämmöisen 5 kerran konsultaation, että saa sen flunssalääkityksen ja saa sitten myöskin purkaa sen stressinsä. Ja en mä tiedä, ollaanko me siihen menossa, mutta et joka tapauksessa olen sitä mieltä, että tämmöiset kevyet ja helposti saavutettavat palvelut auttaisi meitä. Ja ne auttaisi myös meidän iäkkäitä, joiden päihdeongelmat on lisääntymässä. Ja joiden kohdalla niin kuin esimerkiksi siihen aikaan, kun mä aloitin geriatrin työni, niin sanottiin, että olikohan se yli 50 vai 60 ei kannata terapoida, että ihan turhaa touhua. No, niin me ei enää ajatella, mutta kyllä ne iäkkäiden mielenterveyspalvelut vieläkin tiukassa on ja hyvin vaihtelevia tässä maassa ja niitä me ehdottomasti tarvitaan erikoisesti sinne päihdepuolelle. Ja sitten nämä peruspalvelut, niistä mä jo puhuin, että toivottavasti sinne tulee nyt sitten hyvä parannus tänne meidän peruspalvelujen puolelle niin, että se toimintakyvyn lasku ei lähde jo sieltä niin kuin pitkäaikaissairauksien hoidon puutteesta. No, mitä meillä sitten on vuonna 2025? Nyt tullaan tähän, että ennustaminen on todella vaikeaa, enkä mä nyt tässä yritä ennustaa. Näissä on kaikissa kysymysmerkit perässä, että mitä on tapahtunut. Mikä on meidän mitoitus vuonna 2025? En tiedä. Ehkä ollaan tässä lähikuukausina viisaampia sen suhteen. Onko meillä uusi palvelurakenne? Ollaanko me saatu sote-uudistus maaliin tällä kierroksella? Se on nyt on aika hyvät itse asiassa kyllä mahdollisuudet, että saadaan ainakin, ollaan ainakin lähempänä tavoitetta. Sitten tulee tämä hurja kysymys palvelujen ja palkkojen harmonisaatio, josta on laskettu suuria hintalappuja. Joku rohkea on sanonut, että palveluharmonisaatio on 1,5 miljardista miljardiin. Nämä on nyt ihan tämmöisiä lukuja, joihin ei missään tapauksessa voi luottaa, mutta että otin sen nyt tähän vain kertoakseni, että minkälaisia ajatuksia on ollut ilmassa, kun on taustalaskelmia näiden takana, ei tällä hetkellä vielä ole semmoisia, että voisin sanoa. Mutta joka tapauksessa sieltä tulee kustannuksia. Sitten tämä työvoiman saanti on niinku selkeästi semmoinen meidän keskeinen haaste. Ja sitten se kysymys, että minkälaiseksi se rahoituspohja muodostuu ja onko meillä niitä työntekijöitä. Mutta tosiasiahan on, että tämän hetken vauvakato ei nyt näihin meidän lähivuosiin onneksi vielä vaikuta, että se on vasta siellä pitemmällä. No sitten, missä mennään vuonna 2030? Toivottavasti meillä on tuloksia. Mä oon tosi pettynyt, jos ei kaikilla näillä mahdollisuuksilla, mitä nyt kuitenkin on saatu, niin jos ei saada niin kuin aikaan parannuksia tähän järjestelmään sitten. Sitten voi kyllä jokainen katsoa itseensäkin, että kuinka tässä näin kävi. Mutta mä uskon, että kyllä tässä hyvin käy. Kyllä me saadaan aikaan korjauksia ja muutoksia. Mikä meidän huoltosuhde on 2030? Ei lähde edes arvaamaan, kuinka paljon meillä on työntekijöitä silloin. Mutta tämä kuva tässä kertoo siitä, että kyllä meidän ihan varmasti täytyy ottaa niin kuin uudenlaisia menetelmiä käyttöön. Et yksi, mihin kunnilla ei ole ollut varaa, mä oon jutellut ihmisten kanssa, on esimerkiksi robotiikan kehittäminen, koska se on kallista. Siihen pitää satsata, ei tiedetä paljonko se korvaa henkilöstöä. On väitetty, että se voisi korvata jopa 25%, mikä on hurja luku, mutta kyllä, ja ei ehkä ole totta, mutta kyllä se voisi korvata. Ja ennen kaikkea me tarvittaisiin robotiikkaa näihin raskaisiin töihin, koska yksi meidän tavoitteista on pidentää työuria. Ja me voitaisiin pidentää työuria sillä, että me vähennettäisiin työn fyysistä raskautta. Ja sinne me voitaisiin hyvinkin niin kuin kehittää näitä robotteja, kunhan me saataisiin niin kuin jostakin semmoisia hankkeita, jotka lähtee niitä ihan oikeasti tuonne laajasti testaamaan ja niiden vaikutusta. Koska yksi tosiasia on, että ne Pohjoismaiden paremmat niin kuin työllisyysprosentit, mitä niillä on, niin nojaa pitkälle siihen, että Pohjoismaissa ihmisten eläkeiät on korkeampia, muissa Pohjoismaissa on korkeampia kuin meillä, ja siihen meidän pitää pyrkiä. Meillä on myöskin nyt jo aika paljon niin kuin eläköityneitä hoitajia, jotka on palannut takaisin työelämään, ja
Ja sitäkin suuntaa pitää varmaan, siihenkin suuntaan meidän pitää tulevaisuudessa katsoa. Ja sitten mikä on se kustannuskehitys? Että mihin ne kustannukset menee, mitä me löydetään, mitä me keksitään näihin. Tämä ei ole mikään yhden asian juttu. Tämä on vähän niin kuin terveysvalistus, että pieni pala sieltä ja pieni pala täältä. Ja sitten kun niitä pieniä paloja on tarpeeksi paljon, niin ne yhdistyy. Ja tämä on nyt meidän kustannuksissa kanssa. Että kun me löydetään niin kuin monelle eri suunnalle erilaisia ratkaisuja, niin sitten me ehkä päästään sitä kautta maaliin. Tai varmaan päästäänkin. Ja sitten meidän talous sopeutuu. Että näillä ajatuksin jätän teidät miettimään tätä päivää. Kiitos. Kiitos Riitta. Älä vielä katoa sieltä. Sä jätit meille sopivasti tähän 10 minuuttia, suorastaan 10 minuuttia keskusteluaikaa. Et käyttäkääpä nyt todellakin tilaisuus hyväksi ja esittäkää Riitalle kysymyksiä. Varmaan niin kuin ikääntymiseen ja talouteen ja kaikkiin tähän liittyen. Sillä aikaa, kun mietitte sitä vielä, niin mä esitän täällä 2 kysymystä, joka on tämän Screen.ion kautta tänne tullut sinulle, Riitta. Ja täällä kysytään, että mikä on se vetovoimatekijä, millä työntekijöitä saadaan alalle? Voi hurjaa. Tämä on se kysymys, minkä mä jätän teille iltapäiväksi. Jos olisi, me ollaan tätä ihan oikein, mä oon ollut mukana siinä mitoitus, sitä hallituksen esitystä tekemässä ja me on tätä oikeasti isolla porukalla yritetty miettiä, että mitä kaikkia pitää tehdä. Ja ei tähän mitään yksittäistä vastausta ole. Että kyllä meidän, niin kuin mä ajattelen, että se on kuitenkin niin kuin semmoinen yhdistelmä siitä ensinnäkin niistä työolosuhteista, työn arvostuksesta, ja sitten niistä muista työhön liittyvistä eduista, että se on semmoinen kombinaatio, mikä on löydettävä, mutta ennen kaikkea meidän täytyy kyllä mun mielestä miettiä niitä työolosuhteita. Niin aivan. No sitten täällä vielä jatketaan vähän toisesta näkökulmasta sitä, että mistä saadaan niin kuin kuntiin näitä, mitenkäs täällä nyt lukekaan, että kunnille, kaupungille niitä osaajia, jotka osaa kilpailutuksen ja tuntee niin sanotusti markkinan. Se onkin ongelma. Se on selvästi hyvin vaihtelevaa eri puolella maassa ja on ihan selvää, että niitä osaajia ei ole joka kuntiin riittänyt. Ja tätäkin on mietitty. Jos meille tulee maakunnat, niin se tuo sinne isommat hartiat ja sehän tietysti lisää tätä sekä kilpailutussopimus että seurantaosaamista. Ja sitten toinen asia on, että voisiko olla jotakin tämmöistä niin kuin valtiollista tai valtakunnallista tukea näihin erilaisiin hankintoihin, niin että erikoisesti semmoiset, sehän on hyvin haasteellinen yhtälö, jos on kunta, jossa on niin kuin taloudellisesti tiukka tilanne, ja sitten jossa tätä osaamista puuttuu, niin silloin selvästi usein joudutaan niin kuin hyvin haasteellisiin tilanteisiin, mitä ei tietenkään toivota. No mutta nyt on yleisö, että olette miettinyt, kysykääpä nyt. Täältä tuodaan mikrofoni sitten sille, joka kätensä reippaasti nostaa, että sitten myöskin tuolla netin päässä kuullaan kysymykset. Hiljaista. Hyvin hiljaista. Yleensä talousluvut saa ihmiset hyvin hiljaiseksi. Niistä on niin vaikea ottaa kiinni. Mä luulen, että te olette kaikki sisällön ihmisiä. Itse asiassa mäkin olen tosi pitkälle sisällön ihminen, että kun mä menin VM:ään, niin mun oli tosi vaikea hahmottaa näitä hyvin suuria lukuja alkuunsa. Joo. No niin, sieltä ensimmäinen rohkea. Odota hetki. Ei, kato, se ei ihan kuulu tuonne maakuntaan. Se saattaa kuulua. En tiedä, kysynkö aiheen vierestä, mutta selailin tuossa noita artikkeleja sekä VM että THL tuosta valinnanvapauden lisääntymisestä. Luuletteko, että sillä tulee tulevaisuudessa olemaan jotain vaikutusta? Varmaan jossain määrin. Kyllähän iäkkäillä edelleen on valinnanvapautta sekä sen sijoituspaikan että maantieteellisen paikan suhteen. Ja kyllä ostajan tietoisuus ja omaisten tietoisuus on hurjasti lisääntynyt näiden viime ajan tapahtumien myötä, ja he on niin kuin hyvin tällä hetkellä varuillaan ja tarkkana näiden paikkojen suhteen. Kyllä mä uskon, että sillä on merkitystä,
mikä sen merkitys on, niin en osaa sitä vielä arvioida. Tästä tulee mieleeni yksi, mikä tällä alalla pitää olla, että nyt pitää niin kuin palauttaa se luottamus. Että nyt musta tuntuu, että niin kuin keskustelu esimerkiksi näistä roboteista, robotiikasta ja muusta on osittain sen takia vaikeaa, että nyt niin kuin lähdetään siitä, että sitten ei hankitakaan niitä ihmisiä. Mutta että se, sit kun odotan, että sitten kun luottamus palaa taas siihen, että siellä on sekä ihmisiä että teknologiaa, niin sitten me ollaan sillä oikealla radalla, se edellyttää sen, että se luottamus palaa. Mutta että varmaan tällä valinnanvapaudella, toivottavasti sillä niin kun hallitussa käytössä jatkossa on niin kun positiivisia vaikutuksia, koska sitten kun ihmiset saa valita ja on monenlaisia tuottajia, niin silloin myöskin niin kun tehdään erilaisia innovaatioita ja voidaan levittää hyviä käytäntöjä ja tulevaisuudessa, kun meillä on talous tiukalla. Ihminenhän on kaikista luovin silloin, kun hän on kuilun reunalla. Niin mä odotan nyt sitten tosi luovia ratkaisuja, kun talous tiukkenee. No niin, sitten oli tässä Matti Mäkelälle. Ja jos toisen mikrofonin saa sitten tuonne. Kiitos Riitta. Toi passio, tämä intohimo, jolla sä esität tämän tylsältä kuulostavan aiheen, että no miten se talouden keskeiset kysymykset, se on vaikuttavaa. Ja vaikuttavaa on myös se, millä lailla sä kuvaat, että tämä on mahdollista. Siis se tavallaan mahdoton tehtävä, että meillä on valtavasti enemmän iäkkäitä ihmisiä ja meillä on huonompi toimintakyky niiden iäkkäiden ihmisten joukossa ja meillä on tämä erittäin vaikeasti hahmottuva tai vaikea haaste, miten saadaan henkilöstöä juuri sillä tavalla uskomaan ja luottamaan siihen, että on mahdollista tehdä hyvää työtä ja sillä on merkitystä. Okei. Mä olen oikeasti samaa mieltä, että olisi todella hämmästyttävää, jos 2030 ei näkyisi tuloksia. Ihan varmaan näkyy. Mutta silti kysymys on, ja VM:ssä varmasti on mietitty myös sitä, että mikä se on suunnitelma B, jos tämä ei lähde toteutumaan. Koska suomalainen väestö ja koko talousjärjestelmä, eihän se kaadu. Eihän me lakata olemasta täällä, vaan jotakin ratkaisuja, jollakin tavalla se elämä jatkuu. Mitä on näköpiirissä, jos näitä nyt sun maalaamies keskeisiä ongelmia ei saada tällä tavalla ratkaistua? Mikä on se maailma, jolla elämä sitten jatkuu kuitenkin? Nyt sitten mennään sille puolelle. Mä arvasin, että joku kysyy semmoisen, mihin mä en osaa vastata. Yleensä se on Martti Kekomäki, mutta nyt Matti otti sen. Toinen. Mutta tämän kanssahan nyt taistellaan. Nythän on esitetty näitä ratkaisuja, että ihan näinä viime viikkoina on tullut esimerkiksi se Exote-malli, että kun vaan yksinkertaisesti satsataan lisää kuntoutukseen, niin ympärivuorokautisen hoidon tarve niin kuin laskee olennaisesti. Mutta ei mulla tähän mitään niin kuin automaattista ratkaisua ole. Ja nyt tämä kysymys tuli kyllä sillä tavalla väärään suuntaankin, että sitten on kyse poliittisista ratkaisuista, että niitä ei yksi virkamies voi tehdä, että hyvin usein näissä iäkkäiden kysymyksissä ollaan sitten sellaisissa asioissa, missä se talous- ja rahoitustarve on niin suuri, että sitten on avattava poliittinen keskustelu. Nythän sitä on joka puolelta avattu, että meidän STM:n uskallisliapäällikkö on avannut tämän kysymyksen priorisoinnista. Nämä on kauhean kipeitä asioita. Mä muistan, kun mä olin itse Rohdossa kirjoituspöydän takana, mä olin kova priorisoinnin kannattaja, mä olin nuori silloin, ja mä ajattelin, että no, pannaan vaan nämä asiat tästä järjestykseen, ja jos jollakulla lääkkeellä on niin kuin 2 viikkoa tai 3 kuukautta elinikää pidentävää merkitystä, niin eihän se nyt tässä, että kun tämä on näin kalliskin. Sitten mä menin Terhoon töihin. Ja sitten mä näin sen 5 lapsen yksinhuoltaja äidin, joka halusi elää 2 viikkoa lisää, että hän sai löydettyä niille lapsillensa sijoituspaikan. Sitten mä tein sen, mitä mä en olisi ikinä uskonut tekeväni. Mä soitin HUSiin ja sanoin, että mä lähetän teille nyt tämmöisen rouvan, jonka keuhkot te tyhjennätte. Ja ne oli aivan ihmeessä, että mitä sä kuvitte, että me tehdään tämmöiselle kuolevalle ihmiselle. Mä sanoin, että te tyhjennätte ne keuhkot. Tämän ihmisen
tämä ihminen pitää saada elämään maanantaihin. Silloin hän hoitaa lastensa asiat, että hän voi kuolla. Joskus se 2 viikkoa on ihan ratkaiseva. Joissakin perheissä se on se, mikä niin kuin pistää, ratkaisee niin kuin monen jäljelle jäävän elämän suunnan. Ja sitten mä muutin täysin mielipiteeni ja nyt mä sanon, että nämä on tosi vaikeita kysymyksiä. Ja sitten taas, jos yhdelle ihmiselle annetaan, niin miksi ei anneta sille toiselle, miksi yhden elämä on arvokkaampi ja missä se raja vedetään. Että meidän täytyy aloittaa tämmöinen keskustelu ja onneksi yhden pienen virkamiehen ei tarvitse sitä ratkaista. Hyvä, tämä oli vakava puheenvuoro. Meillä on vielä 2 kysymystä sinulle tuolla. Ole hyvä siellä ja sitten toinen valmistautuu täällä. Mä olen Marja Vuorinen Vanhus- ja Lähimmäispalveluliitosta. Itse asiassa tämä kysymys onkin nyt rankka ton sun äskeisen esimerkin jälkeen, mutta mä olisi kiinnostanut, jos olisit vielä palannut niihin elämän viimeisten vuosien kustannuksiin, niiden 2 vuoden kustannuksiin, että mitä, koska siellä liikkuu todella niin kuin isot rahat, että mitä sellaisia niin kuin käytännön asioita ja jotenkin askeleita vois ottaa, että saataisiin semmoista niin kuin turhaa kustannusta sieltä alas. Ihan toimintatapoja muuttamalla. Joo. No, tämä oli hyvä jatkokysymys, koska mä annoin teille nyt äsken sillä tavalla väärän esimerkin, että niin kuin saattohoidossa olevia potilaita ei kyllä periaatteessa pidä siirrellä mihinkään toimenpiteitä varten, että se oli aivan yksittäinen tapaus, joka oli silloin sillä tavalla mietitty, mutta siis periaatteessa se pitäisi järjestää niin, että me siirreltäisiin niitä ihmisiä mahdollisimman vähän. Meillä olisi jollain tavalla joustavat palvelut, jotka eläisi sen mukaan, miten tarvitaan. Saattohoito on sellainen, mihin aina kannattaa kytkeä omaiset mukaan, jos se on mahdollista, jos ne on halukkaita. Sitten sinne tarvitaan sitä osaamista ja sitten sinne tarvitaan jossain vaiheessa jopa niitä spesiaali-ihmisiä. Mutta ennen kaikkea niin kuin sen kokonaisuuden miettiminen niin, että riittävän osaavasti yhdessä paikassa kaikki mahdolliset osatekijät huomioon ottaen, niin siitä mä lähtisin. Hyvä, kiitos. Ja sitten vielä täällä. Ole hyvä. Eli Lahnalampinen Minna Vantaan. Tuosta rahasta, kun puhutaan, niin oli tutkimus varmaan nyt tällä viikolla siitä, että omaishoidon kehittämiseen on annettu rahaa ja nyt näyttää siltä, että se ei ole mennytkään siihen omaishoidon kehittämiseen ainakaan kaikkialla Suomessa. Eli miten nyt, kun puhuttiin, että on tulossa mahdollisesti rahaa esimerkiksi tähän mitoitusasiaan, että miten varmistetaan, että kunnat sitten, jos ei ole vielä siinä vaiheessa maakuntia, niin käyttävät sen rahan siihen, koska niin kuin tietää, että Vantaallakin, Vantaan kaupungilla on 1 miljardi velkaa, ja sitten kun sinne tulee jostakin rahaa, ja sitten se on myös politiikkaa, niin kauan kuin poliitikot päättää sen, että millä määrärahoilla me tehdään tätä työtä, niin me sitten virkamiehet ollaan niin aika semmoisessa puun ja kuoren välissä. Et me nähdään laskelmia, että kunnille on annettu, mutta sitten se raha ei näy siellä arjessa niin lisääntyvänä määrärahana esimerkiksi omaishoidon tukeen, nyt, niin kuin, missä tässä oli tutkimusta mun mielestä tällä viikolla. Tästä kysymyksestä mä kiitän erityisesti. Tämä on ollut mun suurin huolini viime viikkoina ja mä oon kulkenut tästä puhumassa monessa paikassa. Eli niin kauan kuin meillä on katsottu, että niin kuin valtionosuuksina myönnettävä kunnille menevä raha on kuitenkin se paras, niin sehän ei todellakaan tarkoita sitä, että se raha välttämättä suuntautuu sinne, minne pitäisi. Ja sen takia tämä on nyt mun oma henkilökohtainen mielipide, niin tämä ei ole mikään VM-mielipide, on se, että silloin jos me tehdään joku säädös, joka edellyttää toimenpiteitä, niin siihen prosessiin pitäisi automaattisesti liittyä se mittari, millä mitataan niin kuin reaaliaikaisesti, että ne toimenpiteet on toteutunut. Mun mielestä meillä tällä hetkellä ei ole muuta mahdollisuutta, ja sen takia nimenomaan se niin kuin seuranta on mun mielestä tässä se A ja O, että voidaan sitten vuoden parin päästä sanoa, että mitä näillä rahoilla oikeasti tapahtuu. Hyvä. Kiitos paljon, Riitta.